Joo, tervetuloa kaikille ChatGPT-fasilitoinnissa tilaisuuteen. Ja tosissaan meillä on nyt tässä yhteinen 1 tunti aikaa ja katsotaan, mitä kaikkea hauskaa keksitäänkään. Kohta otetaan semmoinen ihan tiivis pieni check-in. Sitten käydään vähän läpi, että mikä tämä ChatGPT oikein on. Mä kerron muutamia esimerkkejä, miten olen itse näitä hyödyntänyt. Ja sitten toivon, että meille jäisi hetki aikaa, että voitaisiin päästä ihan kokeilemaan ja vähän reflektoimaan, että miltä se oikeastaan nyt tuntukaan koko ChatGPT-sovellus. Sitten viimeistään kello 19 lopetellaan. Pääsetään teidät jatkamaan iltaa. Kirjoittakaa tuonne Zoomin chattiin, jos olette semmoisessa kohdassa. Toki toivon, että autoilevat eivät kirjoittele, ettei tule mitään riskitilanteita, mutta mikä sut innosti tällainen, luntata nyt on tiistai, mikä innosti tällainen tiistai-iltana osallistumaan tähän hetkeen, niin kirjoitapas tuonne chattiin. Ja jos Zoomin chatti ei ole tuttu, niin kun hiirtä heilautat, niin pitäisi tulla tämmöinen palkki, missä näkyy toi chatti sitten. Niin jos olet semmoisessa kohtaa, että pystyt kirjoittelemaan, niin kirjoita vähän, että mikä sut tällainen tiistai-iltana innosti tulemaan tähän yhteiseen tilaisuuteen. No niin, tänne tulee, että on mielenkiintoinen aihe. Ihana Vilma täällä tiimiläisenä, että on hyvä aihe ja hauska vetäjä, hyvä vetäjä. Mielenkiintoinen aihe, pitää kokeilla mahdollisuuksia. Näyttäytyy myös uhkana toi ChatGPT, mutta on hyvä tutkia mahdollisuuksia. On paljon opittavaa. Järkevä käyttö työkaluissa, miten voisi hyödyntää virtuaalityöpajoissa, aineistoanalysoinnissa. Mukava kuunnella vähän, mitä muut on keksineet, kun itse on vähän käyttänyt, miten sitä voisi hyödyntää. Peruskäyttö on hallussa, mihin kaikkeen se pystyykään. Voisi olla hauskoja sovelluksia, joita ei vielä ole käyttänyt. Kuinka ChatGPT-fasilitoinnin ylipäänsä voi yhdistää. Onhan tämä nyt törkeän ajankohtaista. Kiinnostaa oppia uutta. Noniin. Ja saisiko ChatGPT:stä apuja hyvien kysymysten generoimiseen työpajoja varten? Joo, no niin. Mahtavaa. Juuri tämmöiset asiat muakin on kiinnostunut, siksi mä olen lähtenyt tätä sitten testailemaan ja tutustumaan. Hyvä, kiitoksia kaikille kommentoinnista. Kukas tässä nyt sitten höpisee tässä alkuun? Olen siis Johanna Riippi, ja mä oon tuossa Suomen Fasilitaattorit ry:n hallituksessa puheenjohtajana toista kautta ja useamman vuoden ollut sitten tuolla hallituksessa. Tosi mukavaa hommaa, tervetuloa vaan meidän tapahtumiin myös mukaan muihinkin. Ja sitten on tuolta kansainvälisestä fasilitointiyhdistyksestä sitten saanut tämmöisen sertifioitumis-todistuksen, että olen ammattifasilitaattori ja palvelumuotoilija, oppimismuotoilija, ja mulla on oma yritys, tuommoinen Kompassia, ja tiiviisti toimin Mukamas Learning Design Oyn tiimissä, missä täällä on esimerkiksi Vilma tänään mukana. Ja paljon ihania tuttuja kasvoja myös tänään paikalla. Mulla on puoliso ja 2 lasta ja 2 kissaa, ja terveisiä täältä Nokialta Pirkanmaalta. Ihan lyhyt esittäytyminen tässä kohtaa. Kiitos hei teille, olitte moni teistä ehtinyt käydä vastaamassa, ei ihan kaikki, mutta ei haittaa. Kysyin vähän, että onko teillä kuinka paljon kokemusta tästä ChatGPT:n käytöstä, ja se hajonta näyttää tältä, eli muutamia on, jotka on niin enemmänkin käyttänyt, tuo 5 oli, että käytän päivittäin, ja 1 on, että en ole vielä koskaan käyttänyt, olen vain kuullut aiheesta, ja näyttää, että aika moni teistä on niin ehkä vähän kokeillut, mutta kuitenkin muutamia on, jotka ei ole vielä kertaakaan päässyt testaamaan, ja sitten muutamat teiltä käyttää sitten lähes päivittäin tai viikoittain. Ja sitten vielä teidän odotuksianne. Siellä oli valtavasti erilaista tekstiä, poimin ihan vain muutamia, ja mitkä tuossa alkukysymyksissä tuli vähän esille, että just teitä kiinnostaa, miten sitä voisi käyttää, ja tämä tietoturvaeettisyys mietityttää. Ja missä sitä oikeastaan voisi niin kuin sitten hyödyntää tässä fasilitointiteemassa. Kiitoksia ennakkotyöskentelystä. Mutta joo, hei, vähän mennään tähän perusteisiin alkuun, että mikä tämä ChatGPT oikein on. Eli se kuuluu tähän OpenAI-nimisen toimijan tämmöiseen Generative Pre-trained Transformer-sarjaan, eli sieltä tulee toi GPT. Ja mä sitten pistin sen GPTn tuon enkunkielisen
tuonne englanninkielisen 300 termin tuonne Google Translateen, ja se antoi suomennokseksi generatiivinen esikoulutettu muuntaja. En tiedä, oletteko samaa mieltä sitten, kun olette sitä kokeillut, että sopisiko se hyvin, mutta mun mielestä se oli aika hauska, että se varmasti meille muuntaa monenlaista asiaa ja tietoa. Eli siis erotetaan ensin toi chat ja GPT, eli siis tämä GPT on tämmöinen kielimalli, eli tämä Generative Pre-trained Transformer, se on tämmöinen laaja kielimalli, joka antaa sitten näille näille tekoälyapeille mahdollisuuden tuottaa sitä tekstiä, ja sillä on satoja miljoonia parametreja, millä sitä on koulutettu. Ja se on siis tämän OpenAIn kehittämä, ja tämä chat-osio tulee siinä, kun tämä OpenAI on kehittänyt tämän chatbotin, mikä on siis tämä sovellus, mitä me päästään sitten käyttämään. Eli tämä ChatGPT on chattibotti, joka hyödyntää tätä GPT-kielimallin sisältöä ja tätä koulutettua sisältöä. Ja tämä chattibotti, mitä yleensä ehkä aikaisemmin chattibotit ajateltiin, että niiltä kysyy jotain, niin ne osas vastata just siihen kysymykseen. Ja jos ne ei osannut vastata juuri siihen kysymykseen, niin sanoo, että no en osaa nyt tähän vastata. Niin tämä on nyt koulutettu kielimalli, ja tämä chatbotti on opetettu vastaamaan monimutkaisiinkin kysymyksiin. Täytyy luntata vähän muistiinpanoista, että tuliko mulle, ei tainnut olla muuta tuossa tästä aiheesta. Ja tämä siis toimii suomeksi tosi hyvin ja sadoilla muilla kielillä ja myös monilla murteilla. En ole kyllä mitään savun murretta kokeillut, mutta ehkä sitten joilla näillä kielimurteilla sitten paremmin. Varmasti savoksikin saattaa vääntää, en tiedä onko joku kokeillut. Sitten on hyvä huomioida, että tämä GPT-tieto tai tämä kielimalli, niin sen tiedot päättyy vuoteen 2021. Eli siltä ei voi kysyä mitään sen jälkeen, tai voihan sitä kysyä, mutta se ei anna mitään luotettavaa tietoa, koska sen tietopankki loppuu sitten siihen. Sitä ei ole koulutettu ainakaan toistaiseksi sitten sen pidemmälle. Varmasti päivityksiä sitten siihenkin on tulossa. Ja sitten on olemassa ChatGPT 3.5 ja 4.0, ja mikä ero noilla nyt sitten on, eli tämä ChatGPT 3.5 on tämä ilmainen versio, ja nyt on sitten tullut tuossa keväällä tämmöinen 4.0, mikä on maksullinen versio, ja maksullinen versio maksaa noin 20 € kuukaudessa. Ja itse nyt latasin tuossa sitten kesällä tuon 4.0, kun halusin sitten kokeilla, että no onko se nyt sitten rahan arvoinen ja yhtään sen parempi kuin se ilmainen. Ja oman kokemuksen mukaan täytyy sanoa, että tuo 4.0, se maksullinen versio, vastaa monipuolisemmin ja se pystyy yhdistelemään niitä mun aikaisemmin antamia tietoja paremmin kuin tuo ilmaisversio. Ja tämä johtuukin siitä, että tuo 4.0 on koulutettu vielä laajemmalla tietomäärällä kuin tämä ilmaisversio. Ja se pystyy myös niin kuin niihin eri konteksteihin tämä 4.0 antamaan niitä vastauksia. Se pystyy soveltamaan sitä paljon paremmin kuin se ilmaisversio. Että nyt kun on sitten käyttänyt maksullista versiota, niin itse en ainakaan ihan heti halua palata tuohon ilmaisversiota, ainakin toistaiseksi suostun maksamaan tuon 20 kuussa, koska käytän tätä kuitenkin lähes päivittäin, mutta ei tarvitse maksaa, pääsee alkuun todella hyvin tuolla ilmaisversiollakin, että pääsee ainakin kokeilemaan, että voisiko tämä olla toimiva työkalu itselle. Joo. Tuleeko tässä kohtaa nyt jotain tarkentavaa, mitä haluatte pysäyttää mua ennen kuin menen eteenpäin? Tässä on vähän tämmöisiä perustietoja, että mikä tämä on tämä ChatGPT. Ei ainakaan heti näy, mutta tuossa on vähän nyt perusteita. Voi olla, varmaan saattoi olla monille tuttuakin juttua, mutta hyvä käydä vähän, että mistä oikeastaan on kyse. No sitten, minkälaisia vinkkejä mä haluaisin teille sitten antaa, mitä mä oon itse käyttänyt? Nämä varmasti on niitä, mitkä teitä eniten kiinnostaa. No tuohon, mikä te puhuittekin tuosta tietoturvasta, niin mä sanoisin, että se on vähän epäselvää toi tietoturva tuon ChatGPT:n kanssa. Ne sanoo, että kyllä, että se ei ole yhteydessä esimerkiksi internettiin sillä, että se pystyisi niin kuin levittämään niitä sun kirjoittamia tietoja sinne muualle tietokantaan tai muille, mutta itse ainakin ajattelen niin, että
jaan sinne vaan semmoista tietoa, minkä mä voisin hyvällä omatunnolla jättää vaikka työpaikan kahvipöydälle ja unohtaa sen siihen. Eli älkää antako sinne tai älkää kirjoitelko teidän henkilökohtaisia tai asiakkaittenne, yritysasiakkaittenne liikesalaisuuksia sinne. Olisin siinä hyvin varovainen, eikä tietysti mitään salasanoja, tunnuksia tai mitään muuta arkaluonteista tietoa. Et itse käytän hyvin tämmöisen niin kuin yleisen tiedon ja anonyymin tiedon kanssa. Ja toki sitten, kun olen välillä käyttänyt, kohta kerronkin noista yhteenvedosta, niin on poistanut sieltä, että ei näy mitään esimerkiksi asiakasyritysten nimiä tai toimialaa mitenkään sieltä, jotta ei tule sitten siinä mitään riskejä. Mutta semmoinen mun mielestä perussääntö on hyvä, että jos tuntuu, että voit sen jättää työpaikkasi kahvihuoneen pöydälle semmoisen paperinipun, niin pistä niitä tietoja sitten sinne ChatGPT:hen. Eli hyvin varovasti ainakin itse suhtaudun toistaiseksi vielä tähän. No missä mä olen sitten käyttänyt, niin mä olen käyttänyt, tai eniten käytän ehkä näissä 3 käyttötapauksessa. Mä käytän sitä fasilitointitilaisuuksien suunnittelussa. Sitten mä olen käyttänyt sitä, että se on ollut yksi osallistuja, tämä ChatGPT, ja sitten mä olen hyödyntänyt sitä yhteenvetojen tekemisessä. Eli esimerkiksi tuossa suunnittelussa mä olen käyttänyt niin, että jos on ollut joku ilmiö tai aihe, mitä mä en ole välttämättä ollut ihan varma, että onko mä ymmärtänyt kaikki tai olisiko tässä jotain semmoisia näkökulmia, mitä mun olisi hyvä huomioida, niin mä oon sitten keskustellut tämän ChatGPT:n kanssa, vaikka jos on pitänyt jostain design-prosessista puhua tai jostain palveluiden kehittämisestä. Mä en ole ihan varma, että mitähän kaikkia näkökulmia tai minkälaisia rooleja tämmöisissä prosesseissa olisi hyvä olla, niin mä oon sitten keskustellut tämän chatbotin kanssa, jotta mä oon paremmin ymmärtänyt sitä ilmiötä tai aihetta. Sitten mä oon kysynyt siltä, että antaa mulle ideoita vaikka työskentelykysymyksiä johonkin työpajarunkoon, jos tuntuu, että aina kysyy vähän samantyyppisiä kysymyksiä ja haluaisi vähän semmoista inspiraatiota, niin on sitten ihan sille pyytänyt sitä, että heitä mulle muutamia hyviä työskentelykysymysaiheita, kun mulla on aiheena tämä. Ja sitten tietysti myös noita menetelmiä. Tuntuu, että varmaan ketkä meistä paljon fasilitoi, niin on semmoiset suosikkimenetelmät, mitä on aina mukava käyttää, niin joskus on tosi kiva sitten vähän pölläyttää ja miettiä, että mitäs oikeastaan tuolla onkaan maailmassa. Menetelmiähän on miljoonia, niin kuin tiedätte, niin että mitä voisi oikeastaan tässä sitten käyttää. Niin sitten on vähän sitten myös hakenut inspiraatiota sieltä näiden menetelmien suunnittelussa. No sitten toi osallistujana, niin muutaman kerran olen ottanut, ja itsekin olin yhdessä työpajassa, missä oli sitten meidän pöydässä, meidän ryhmässä ChatGPT oli yhtenä osallistujana. Aika hauska kokemus. Siinä täytyy ehkä vaan huomioida, että jonkun pitää resurssoida omaa niin kuin ajattelua myös sitten sen vastausten niin kuin katsomiseen, ettei se sitten jää huomiotta. Mutta se oli aika kiva kokemus. Onko kukaan ollut vielä työpajassa, missä olisi ChatGPT ollut yhtenä osallistujana? Elina pisti, että kuulostaa villiltä, että siellä on yksi osallistuja, joka on ChatGPT. Ei vielä. Onko kukaan ollut työpajassa, missä olisi ollut ChatGPT-osallistujana? Joo, kerrotko, miten toteutettiin? Joo, eli meillä oli niin kuin pienryhmiä, ja mä olin itse sitten yhdessä pienryhmässä. Ja sitten mä annoin siis sen saman kysymyksen, mikä meille työryhmällekin annettiin. Mä kirjoittelin pikkasen siinä sitten taustaa, että missä tilanteessa me nyt ollaan ja mikä on tämä meidän aihe ja teema. Ja sitten kysyin siltä sitten sen jälkeen sen saman kysymyksen, mikä meillekin pienryhmässä annettiin. Ja sitten se mulle antoi vastauksia ja sitten tarkennettiin, kun katsottiin pienryhmässä, että mitä sisältä antoi, niin sitten pyydettiin vielä tarkentaa sitten siinä keskustelun edetessä. Ja sitten, miten mä itse sitä käytin, niin pyysin, että kysytään siltä ChatGPT:ltä, että hei, meillä on tämmöinen aihe, niin mitä meidän pitäisi oikeastaan tässä sitten, mitkä ovat sellaisia tärkeitä kysymyksiä, mitä meidän olisi hyvä tästä keskustella. Täällä Lari kertoo, että hän on pyytänyt ChatGPT:tä antamaan ratkaisukeskeistä coachingia toimikohtalaisesti. Joo. Tätähän voi ihan hyvin käyttää niin kuin omana sparraajana, oman osaamisen kehittäjänä. Kohta annankin vähän sitten vinkkiä vielä lisää, että miten sitä omaa osaamista voi kehittää tämän avulla.
voi saada tämmöisen sparrikaverin. Jo toimiiko ChatGPT myös virtuaalityöpajoissa, jos ChatGPT on osallistuja? Varmasti. Se vaan täytyy jollekin osallistujalle sitten vastuuttaa, että avaa sä tämä sovellus auki ja syötä myös nämä työskentelykysymykset sinne ja kerro sun omalle pienryhmälle, mitä sieltä tulee. Tai sitten esimerkiksi voidaan tehdä niin, että jos ollaan virtuaalityöpajassa, en ole vielä tehnyt sellaista työpajaa, missä olisi virtuaalityöpaja ja ChatGPT käytössä, mutta tällainen nopeasti kun ajattelin, niin se voisi tehdä niin, että sitten kun ollaan siellä pienryhmissä niissä breakout roomseissa tai näissä pienryhmätyöskentelytiloissa, niin joku sitten jakaa omaa ruutuaan, missä näkyy se ChatGPT:n tuottama teksti, niin silloin kaikki näkee, ettei jonkun tarvitse lukea sieltä koko ajan, niin se voisi olla, koska monesti noissa pienryhmissä kyllä pystyy jakamaan oman ruudun sitten, kun on siellä keskustelemassa. Niin sanoisin, että varmasti voisi toimia oikein hyvin. Ja Lari, haluatko sanoa äänen vai toimiiko yhteydet? Junassa katkeilee. Joo, Lari kirjoitti, että alkuun piti kuitenkin opettaa sitä ChatGPT:tä, mikä se ratkaisukeskeinen coaching on, ja sitten antoi tehtäväksi valmentaa. Ja Lari oli löytänyt yhden tutkimuksen, missä tekoälyvalmentaja sai samanlaisia tuloksia kuin aloitteleva valmentaja tämä jonkun vuoden takaa. Joo. Ja sitten tietysti toi, mikä ehkä tuolla niin kuin minun somessa, olen siis tämmöisessä tekoälykuplassa, niin mun somessa on tullut näkyville, miten monesti on käytetty just nämä nopeat yhteenvedot. Eli sitten kun on se ehkä tuskaisin vaihe meillä fasilitaattorilla, kun on sitä materiaalia paljon ja sitten pitäisi saada niin kuin katsottua, että no mitkä sieltä oikeastaan, minkälaisia teemoja tai mitkä sanat toistuu usein tai muuta, niin se tekee tosi nopeasti ja toki tietysti pitää huolehtia, että siinä sitten ei ole sitä asiakkaan mitään semmoisia salaisuuksia, että niitä ei sinne laita, mutta olen käyttänyt sillä, että se tulkitsee niitä yhteenvetoja ja antaa jopa sitten semmoisia toimintaehdotuksia, että mitä ehkä voisi saattaa toimia, mitä ehkä pitäisi tehdä seuraavaksi, jos on semmoista ollut tarvetta. Se piti sanoa, että toi ChatGPT-4, mikä on siis se maksullinen versio, niin sinne pystyy siis syöttämään noita PDF-iä, että sitten se pystyy myös, kun aikaisemmin oli vaan, tuossa ilmaisessa on niin, että sinne voi laittaa vain niin tekstiä, mutta toi analysoi sitten esimerkiksi PDF-iä myös, että sinne voi laittaa jonkun tutkimusraportin ja pyytää vaikka, että referoitko mulle sen, mitkä on ne keskeiset huomiot. Mutta älkää luottako sokeasti siihen, koska ChatGPT hän keksii hyvin suvereenisti täysin tuulesta temmattuja faktoja. Yhteen koulutukseen olin menossa ja pyysin, että voitko ChatGPT:ltä siis pyysin, että voitko kertoa mulle jonkun semmoisen faktan oppimisesta, mikä on semmoinen yllättävä fakta, ja minkä mä voisin kertoa vaikka heti koulutuksen alussa. No sitten se kirjoitti mulle ja se sanoi, että jos oikein niin kuin porukat pääsee tämmöiseen flow-tilaan, niin kaikkien oppijoiden syke rupeaa sykkimään niin kuin samaa tahtia. Sitten mä otan, no onpa kyllä erikoinen fakta. Ja sitten mä sanoin sille, että onko tämä niinku ihan oikeasti totta, että kuulostaa kyllä vähän erikoiselle. Sitten se vastasi mulle, että ei, no oikeastaan mä keksin tämän kyllä ihan omasta päästä. Mä otan, no niin, kiitos. Sitten mä sanoin, että kerro mulle todenmukainen fakta. Että se fakta sanana ei riittänyt. Mä kirjoitan mulle todenmukainen fakta oppimisesta. Ja sitten se mulle kertoo, että esimerkiksi, että kun tällainen puhutaan, niin puolet menee ohi. Ja sitten kun me oikeasti keskustellaan ja harjoitellaan, niin sitten se oppi menee paremmin perille. No ei ehkä ihan hirveän yllättävä fakta, mutta se kuulemma myös tekee niin, että se saattaa keksiä tutkimuksia ihan omasta päästä ja se saattaa antaa jopa lähdeviitteet niille. Eli kannattaa hyvin kriittisesti aina katsoa sitten niitä tietoja ja oikeastaan nyt menenkin tässä jo vähän seuraavaan asiaan, eli kun siltä yksi teidän toive olikin, että miten erottaa sitten se väärä tieto, niin kannattaa aina tarkistaa sen lähdet, jos mäkin pyydän vaikka jotain tutkimuksia tai kun mä yritän jotain aihetta vaikka ymmärtää, niin kyllä mä sitten Googlesta katsoin, että onko tämmöistä tutkimusta oikeastaan edes olemassa tai mihin tässä nyt viitataan. Ja mitä tarkemman kysymyksen sä sille annat, niin sen parempia vastauksia tulet saamaan. Ja kannattaa kysyä välillä myös perusteluja, että mihin sä nyt oikein pohjaat tämän sun väitteen ja kertomuksen, ja silloin saattaa selvitä, että se onkin keksinyt sen omasta päästä. Ja muista se päivämäärä, eli vuoden 2021 jälkeen
oleva tietoa, sitä se ei tiedä, eli pitää kysyä, tai se viittaa niihin ennen sitä olleisiin aiheisiin. Ja kannattaa kysyä sitten suoraan faktoja, vaikka minäkin yritin kyllä kysyä faktaa, mutta en ole varma, että kirjoitin kuitenkin, että kerro mulle joku yllättävä asia. Ehkä en käyttänyt sanaa fakta. Ja vaikka kun on kuitenkin koneoppimista kyse, niin kannattaa muistaa se lähdekritiikki aina. Tämmöisiä vinkkejä tuohon väärän tiedon rajaamiseen. No sitten on ihan valtava määrä plugineja, eli tämmöisiä niin kuin lisäosia. Tuossa mä olen kuvannut vähän videota, eli nämä kaikki on vain siinä maksullisessa versiossa tietysti. Ilmaisessa ei valitettavasti ole, mutta siis täällä on 119 välilehteä erilaisia lisäpalikoita. Ja se PDF-tulkitsija on yksi niistä tämmöisistä lisäpalikoista. Eli sit jos teillä on joku suosikkiohjelma siellä itsellänne, mitä tykkäätte käyttää, niin todennäköisesti, jos ei vielä, niin pian tulee sitten siihen myös kytkös, eli pystytte toimimaan sen teidän lempiohjelman kanssa, vaikka joku Google Slides tai joku muu, niin varmastikin saattaa löytyä jo sitten täältä. Mutta näitä tulee olemaan varmaan valtava määrä, ja toimijat ja yritykset, jotka näitä erilaisia palveluja tarjoaa, niin ne kuumeisesti yrittää kytkeä oman toimintansa tähän ChatGPT:hen, koska se myrskyn lailla pyyhälsi yli maailman tuossa viime kevään. Mutta näitä plugineja en ole itse vielä ehtinyt hirvittävän montaa testata. Tuon Canvan tallensin ja sitten sen PDF:n lukijan. Canvasta huomasin sen, että Canvahan on, jos joku sitä on käyttänyt, niin siinä on jo todella hyvä hakutoiminto jo itsessään. Et siinä ei oikeastaan tullut lisäarvoa muuta kuin, että kun mä kirjoitin ChatGPT:hen sen mun komennon, että tee mulle vaikka tämmöinen kuva, niin sitten se heitti suoraan mun Canva sinne työtilaan sitten sen kuvan, mutta mä olisin voinut ihan hyvin kirjoittaa sen suoraan sinne Canvaan, eli siinä en huomannut mitään suoraa lisäarvoa. Se PDF oli aika näppärä, jos on vaikka joku 200-sivuinen tutkimus, niin sieltä saattaisi löytyä ehkä jotain tiivistelmäapua sitten kyllä. Riitta kysyy, että löytyykö lisäosista toiminnallisuutta, joka piirtäisi kaavioita. En osaa sanoa, tietääkö joku muu, veikkaan, että on, mutta en ole vielä ehtinyt itse tutkia niin pitkälle. Näitä toiminnallisuuksia tosissaan on ihan valtava määrä. Että uskon, että on joku firma kyllä tehnyt oman kytköksensä myös tähän. Sanokaa, jos joku tietää, että onko kaavioihin tullut. Veikkaan, että kyllä semmoinen on. Lari sanoi, että Google Workspaceen on tarjolla tekoäly, joka ehkä osasi tehdä kaavioita Google Sheetsissä. No niin, sieltähän se tulikin. Ja siellä Lari laittokin tuon linkin workspace.google.com/solution/AI. Että mä veikkaan, että aika moni, mitä te tykkäätte käyttää sovelluksia, niin ne tulee, jos ei vielä ole, niin tulee pian kyllä sitten se kytkös. Tuntuu, että melkein mitä tahansa keksii kysyä, niin jonkunlainen yhteys varmasti on. Tämä ChatGPT:hän on sama firma, tämä OpenAI, siis joka on tehnyt ChatGPT, niin teki myös sen DALLen, mikä ehkä joillekin on tuttu, joka tekee myös näitä kuvia, piirustuksia ja valokuvia. Hyvä. Tuleeko näihin lisäosiin jotain, mitä haluatte kysästä? Rohkeasti vaan heittäkää sinne kommentteihin. Jaha, nyt lähdettiin väärään suuntaan. No sitten on valtava määrä toimijoita, jotka nyt markkinoi erilaisia promptiohjeita. Ja te, jotka ette vielä ole hirveästi käyttänyt ChatGPT:tä, niin tämä prompt tarkoittaa siis juuri sitä komentoa, että mitä sinne nyt sitten käskee sen ChatGPT:n tehdä. Tai minkä tahansa muun tekoäly, se prompt-sana viittaa yleensäkin tämmöiseen niin kuin komentoon tai käskyyn, mitä tekoälysovellukselle annetaan. Se voi olla ihan hyvin joku kuvien generointityökalu myös. Ja näitähän on sitten nyt aivan pilvin pimein. Tuossa on vain kuvia eri toimijoiden, että täällä on parhaimmat promptilistat ja näin kirjoitat
tai tässä on valmiita prompteja vaikka markkinointiteksteihin ja muihin. Ja alkuun näitä itsekin sitten selasin ja olin aivan, että wow, että nyt menee kyllä pää jo aivan sekaisin, että mitähän näistä nyt sitten oikein pitää lähteä käyttämään. Ja jos olette huomanneet, kun sitä pyyntöä sille ChatGPT:lle antaa, niin sieltä tosissaan saattaa tulla välillä sitä sun tätä. Ja mä itse ainakin olen tuskastunut siihen, että mun pitää aika usein fiilata sitä, että no se antaa mulle ihan kivan jonkun idean, vaikka jostain ideointiin liittyvistä uusista menetelmistä tai hyviä työskentelykysymyksiä, mutta sitten se ei kuitenkaan ihan ole, ei sovellu täysin, mun pitää niin kuin vähän niin kuin fiilata koko ajan, että no okei, kirjoita mulle vielä, aina yritän niin kuin antaa lisäkäskyä, että mä tarkennan ja sitten mulla meni ihan hirveästi aikaa siihen, ja sitten mulla meinasi jo ihan kärsivällisyyskin loppua, kunnes mä sitten löysin yhden vinkin, mikä mun mielestä on aivan ylitse muiden, ja haluan sen teille tässä nyt sitten jakaa. Eli jos olette ladanneet jo paljon tämmöisiä ohjeita, niin antakaa mennä, siellä varmasti voi olla paljon hyviä, mutta pääsette helpommallakin. Ja tässä on mun paras vinkki teille, ennen kuin päästään tuonne keskusteluun. Katsotaan, mitä täällä. Lari kommentoi, että koska tulee tekoälyfasilitaattorit. Joo, hei, tuohon noin oikeastaan vielä palatakseni, niin muutama viikko sitten oltiin yhdessä Fafan tilaisuudessa tuolla Futurisella, ja he kertoi tosi mielenkiintoisia juttuja, miten he heidän dataa ja hyödyntävät ja tekoälyä siinä datan analysoinnissa, niin siellä sitten yksi data-analytikko sanoi, että hänen mielestä ei tulevaisuudessa enää tarvita kohta fasilitaattoreita ollenkaan, vaan tekoäly tekee kaiken fasilitaattoreiden puolesta. No joo, siinä varmaan on puolensa, mutta ehkä tekoäly ei vielä kuitenkaan pysty sitä tunnelmaa ja tätä aistimaan sitä ihmisten energiaa ja muuta, että vielä en ehkä ole heittämässä tämmöistä, mutta se oli data-analyytikon ja ehkä tämmöinen näkökulma, mikä katsoo vain sitä suorittavaa osiota, mutta itse näin kyllä vahvasti, ja Vilmakin tuo kommentoi, että en ihan usko tätä, että kyllä varmasti vielä paljon vaaditaan myös tätä ihmisten kohtaamista, ja se kaipuu ihmisten väliseen kohtaamiseen on suuri. Ja siihen, että miten sitä tunnelmaa luodaan ja sitä turvallista tilaa, jotta ihmiset pystyy siinä sitten osallistumaan. Kaikki, mihin tarvitaan empatiakykyä, tarvitaan ihminen, sanoi Vilma. Joo, olen vähän kyllä hyvin vahvasti samoilla linjoilla. Mutta joo, niin siellä tämmöinen kommentti tuli, ja sitten Futurisella heillä oli myös semmoinen käyttötapa, että he olivat siis luoneet sinne omaan sisäiseen intraansa tämmöisen tekoäly, niin kuin varmaan saatan selittää ehkä väärin, mutta näin mä sen annoin itseni ymmärtää, että heillä on tämmöinen sisäinen tekoäly koulutettu alusta niin kuin siellä. Microsoft tarjoaa tämmöisiä niin kuin organisaatioille tämmöisiä niin kuin sisäisiä tekoälykennoja, että ne on hyvin niin kuin VPN-suojattuja, että siellä voi niin kuin niitä liikesalaisuuksia ja tuotekehitystä tehdä turvallisesti, ja tekoäly on siellä apuna. Niin heillä esimerkiksi on tapana se, että monissa palavereissa tekoäly on sillä lailla mukana, että se kuuntelee niitä palaverikeskusteluja, ja sitten palaverin päätteeksi siltä kysytään, tai siinä loppuvaiheessa kysytään, että hei, nyt sä oot kuunnellut tätä meidän keskustelua, että puuttuuko meillä joku näkökulma, tai pitäisikö meidän vielä joku aihe ottaa tähän, mikä on tosi keskeinen, ja että voitko tehdä meille yhteenvedon tästä palaverista. Eli he ei juurikaan käytä enää muistioita, vaan se tekoäly tekee sitä keskustelusta sen muistiinpanon ja myös analysoi sen keskustelun ja antaa vinkkejä, että tämmöisiä näkökulmia ette muuten käsitelleet teidän keskustelussa. Eli tämmöinen, en ole itse vielä tämmöisen päässyt ollenkaan kokeilemaan, mutta oli aika hauska idea. Ja sitten lisäksi he on koodanneet sinne itse, että he seuraa, miten heidän yrityksen vaikka strategia siellä niin kuin toteutuu, niin he on koodannut sen tekoälyn tunnistamaan sieltä, kun kaikki tekee näitä erilaisia, niin kuin, no en tiedä tekeekö ne nyt raportteja, mutta sitä niin kuin dokumentointia, että mitä siellä sitten jokainen työssään tekee, ja ne kytketään jollain tapaa sinne sisäiseen tekoälykennoon, niin sitten he on koodanneet itse tämmöisen prosessin sinne, joka tulkitsee, että kuinka se heidän strategia siellä nyt sitten käytännössä toteutuu, minkälaisilla sanoilla ja minkälaisia adjektiiveja siihen liittyy, mitkä sanat toistuu ja kuinka he arvioivat sitä oman strategiansa etenemistä sillä tavalla, että he tuuttaa kaikki sinne tekoälykennoon ja sieltä sitten erilaisilla tavoilla analysoi sitten sitä.
En tiedä, osasinko ihan täysin reflektoida ja menikö ihan täysin metsään, mutta tämmöisiä muistikuvia mulla jäi sitä muutaman viikon takaisesta, mutta en ole kovin monessa organisaatiossa kuullut vielä, että oltaisiin ihan noin pitkällä tekoälyn hyödyntämisessä. No niin, mutta tähän vinkkiin. Eli siis paras vinkki, minkä mä nyt pystyn teille antaa tässä kohtaa, on tämä. Eli jos ette muuta muista, niin muistakaa tämä. Eli älkää turhaan käyttäkö aikaa niihin valtavien prompti-käsikirjojen lukemiseen, vaan miten mä oon saanut tosi hyviä tuloksia on se, että mä käsken sitä ChatGPT:tä ensin, että toimi mulle vaikka ammattifasilitaattorina, ja että mä kaipaan ammattifasilitaattorin sparrausta. Vaikka itsekin olen ammattifasilitaattori, aina välillä on hyvä saada itsekin sparrausta. Minä en todellakaan tiedä kaikkea enkä osaa kaikkea. Tai sitten jos mä tarvitsen vaikka apua markkinointiin tai myyntiin tai mikä tahansa se voisi olla, niin ensin annat sille sen kokonaisuuden, sen kehikon, että minkä alan asiantuntijana hänen nyt täytyy sitten toimia. Ja sitten jos et ole ihan varma, niin sä voit kysyä, että tarvitsetko lisätietoa tämän alan niin kuin ammattilaisena olemisesta. Ja jos se tarvii, niin sitten sä voit just, niin kuin Lari oli tehnyt, niin opettaa. Eli sitten joskus mä tein vaikka ammattifasilitaattorin, että mä copypastesin semmoisen ison määrän tekstiä, että mitä se fasilitointi oikeastaan on, ja laitoin copypastesin sen sitten sinne ChatGPT:lle. Mutta yleensä se kyllä aika hyvin kyllä tietää, mutta se on tärkeää varmistaa, että se tietää, mitä se tarkoittaa, jos on joku tietyn alan asiantuntija, eli se opettaminen saattaa olla tarpeen. No, sitten kun sä oot antanut sen alan asiantuntijuuden sille ja mahdollisesti opettanut, että mitä se niinku tarkoittaa, vaikka markkinoinnin asiantuntija, niin sitten pyydä sitä kysymään sulta vaikka 30 keskeistä kysymystä, että mikä siihen sun ongelmaan tai asiaan liittyy. Esimerkiksi sä haluat toteuttaa 2 päivän strategiatyöpajan, ja sä haluat, että perinteisten menetelmien lisäksi siellä käytettäisiin myös luovia menetelmiä. Sä voit antaa sille tarkempia speksejä, vaikka että sulla tilaisuuden tavoitteena on päivittää se strategia, ja teillä on 1 päivä aikaa. Et kysy 30 keskeistä kysymystä, joiden avulla voidaan suunnitella tämmöinen innostava, luova ja tuloksellinen strategiatyöpaja. No sitten se kysyy sulta ne 30 kysymystä. Se kysyy itse asiassa aika hyviä kysymyksiä. Päästään kohta kokeilemaan sitä. Ja sun pitää nähdä vaan se vaiva, että sä vastaat. Mitä paremmin ja pidemmästi sä vastaat niihin 30 tai 20, se nyt on, mutta ehkä 5 on liian vähän. Sanon, että jos vaan jaksasitte siihen 2 tai 30 kysymykseen vastata, niin ne saa sen verran tietoa siitä, että ne pystyy tuottaa sulle tosi hyviä esimerkkejä, tai vaikka kokonaisen työpajaa käsikirjoituksen, jota sä pääset sitten kyllä tietysti itse muokkaamaan ja pitääkin muokata, mutta jos tuntuu, että ei tiedä, jos ette ole koskaan vaikka vetänyt strategiatyöpajaa, niin se antaa teille yhden esimerkin, miten sitä esimerkiksi voisi lähteä vetämään ja tarjoaa niihin menetelmät. Eli kertokaa sille, minkä alan asiantuntijana sen pitää toimia, ja pyytäkää, että se kysyy teiltä 30 kysymystä, joiden avulla sit se, että jotta hän voi luoda sulle sit sen, jotta se voi luoda sitten sen ratkaisun siihen, tai ratkaisuehdotuksen siihen sun ongelmaan. Tai että jos sulla on tavoitteena tehdä vaikka joku somekampanja, niin kysy multa 30 kysymystä, mitä sun pitää tietää, jotta sä voit luoda mulle sen vaikka kuukauden tai 2 viikon somekampanjan. Sitten se kysyy sulta näitä kysymyksiä, ja sitten sä vastaat niihin niin kattavasti kuin jaksat, ja sitten vastaat niihin ja painat vaan enteriä, niin sitten se antaa sulle sen pohjalta. Ja jos et sä siinä vielä tyytyväinen, niin toki sä voit sitten sanoa, että kysy multa vielä vaikka 10 kysymystä lisää, mutta mä oon päässyt aika hyvin tuloksiin kyllä, kun oon jaksanut vaan kirjoittaa sen 30 kysymykseen vastauksen. Tämä niin estää, että sun ei tarvitse niin koko ajan tarkentaa sitä, kun sä saat sieltä jonkun tuloksen, jos olet antanut pikkasen vähän niin tarkennetun, mutta ei kuitenkaan riittävän tarkan, niin sä saat aika yleisen vastauksen sieltä. Mutta mitä paremmin sä speksaat ja annat sille niitä tietoja siitä, niin sen paremmin sä saat sitten niitä vastauksia. Tämmöinen vinkki teille. Katsotaan, mitäs mulla täällä oli. Joo, no niin. Mä ajattelin, että jos vaan pystytte, ja sit jos jollakin on semmoinen, että ei pysty osallistumaan, että on vaikka autossa tai muuta, niin mä laitan teidät kuitenkin 3 hengen ryhmiin, ihan semmoinen tyyliin reilu 5 minuuttia, niin ehditään sitten vielä kokeillakin sitä. Niin jakakaa vähän toisillenne ajatuksia, että
jos sä oot hyödyntänyt sitä ChatGPT:tä, niin miten, tai nyt tuosta mun tästä alkualustuksesta, niin minkälaisia ideoita sulle tulee, että vois vaikka lähteä kokeilemaan. Ja sitten sen keskustelun jälkeen otetaan muutama nosto sieltä teidän keskustelusta, ja sitten mennään kokeilemaan sitä työkalua suoraan. Moi! No nyt taitaa olla kaikki. Tervetuloa takaisin. Muutaman minuutin porinat hirveän nopeasti meni. Minkälaisia ajatuksia, ensimmäisiä ajatuksia teille nousi? Jos haluatte huikkata, niin huikatkaa ääneen tai sitten voitte kirjoitella. Voidaanhan me jakaa äänenkin varmaan meidän. Joo, antakaa mennä. Mä tuossa, Anne-Mari, sä sanoit alkuun jotain, ja se jäi mulla kirjoittamatta, niin missä sä olit testannutkaan? Kerro vielä. Joo, se oli se, tämmöisessä yhdessä luovuuspajassa, missä testattiin juuri tämmöisen taiteilijan, joka teki sen Dallen avulla uutta taidetta. Yes, niin olikin. Kuvia ja taidetta. Kyllä. Ja sitten mä listasin tähän, että LinkedIn-postauksia, ideoita, reframing into engaging posts, ja sitten oli, me ollaan tehty tulevaisuustyöpajoihin ja päiviin niin tämmöisiä niin kuin tulevaisuuskuvia Dallen avulla keväällä. Sitten mainittiin, me ollaan tehty blogikirjoituksia ja SEO-optimointia, Johannakin on tehnyt niitä, ja sitten empatiakartteen avulla persoonien nähtiin mahdollisuuksena, että voisi olla kiva semmoiseen käyttää, ja sitten siinä paljon ne meidän. Jääkö jotain mainitsi? Siinä olikin monta jo. Mitäs tuliko muilla? Minkälaisia? Oletteko kokeilleet tai keksittekö, että missä voisi kokeilla? Raija pisti, että kevyttä testailua on tehty esimerkiksi työnhaussa erilaisissa luovassa ideoinnissa. Joo. Entäs muut? Mitäs keskustelitte? Aika perustasolla oli meikäläisten käyttö, lähinnä sitä just jotain ideoiden hakua ja pientä tekstin työstämistä, tiivistelmästä laajemmaksi tai laajemmasta tiiviimmäksi ja näin edespäin. Ja olipa meillä myös niin kuin useampi kokeilu vähän tämmöistä reseptien etsimistä. Mm-hmm. Siis tällaista ihan kokkailureseptien etsimistä, että tässäkin on sitten, mutta näin niin kuin fasilitoinnissa ei ollut muuta kuin sitä taustatiedon keräämisessä, mutta kyllähän toi houkuttaisi, varsinkin toi vähän semmoinen niin kuin interaktiivisempi, molempiin suuntiin menevä. Joo, kiitos. Sitten Milja kirjoitetaan, että kyselyn tulosten yhteenvedossa oliko teidän porukalla Milja niin kokemusta, että olitte hyödyntäneet, vai oliko ajatuksen, että voisi kokeilla tuossa yhteenvedon tekemisessä? Mä oon itse kokeillut. Joo. Sori, mulla on tää puhelin vähän vaikea, mutta joo, mä oon siis itse tämmöistä, että pitää nopeasti saada tehtyä hyviä yhteenvetoja, niin sitten sieltä kysyy semmoisia, että mikä oli top 3 ja mikä oli kaikista eniten tai mikä oli tykätyin tai tämmöisiä ideoita. Joo. Hyvä. Joo, ja hyvä, Vilma, kun sanoit toi SEO-optimointi. Tosissaan kirjoitin blogia ja sitten meiltä tuli viesti, että hei, tätä ei ole SEO-optimoitu, eli just tätä niin kuin hakukone-optimoitu, ja sitten mä opetin sen ChatGPT, että tässä on nämä meidän ohjeet tähän SEO-optimointiin, kun piti siis samana päivänä julkaista, ja huomasin, että en ollut tehnyt sitä työtä, että luen nämä meidän ohjeet tästä hakukone-optimoinnista, ja optimoi mulle tämä mun blogi, että se on hakukone optimoitu, ja sehän teki sen, ja sitten tuli meidän tiimiltä kuittausta, hei, tosi hyvä, ja mä kyllä sitten sanoin, että mä kyllä oikeastaan tein tämän kyllä nyt tuolla tekoälyllä, että olisihan se hyvä, jos osaisi senkin ihan itse jo heti tehdä. Materiaalin varmaan tulee olla tekstimuodossa yhteenvetoja varten. Tekstimuodossa tai sitten PDF-nä. En ole vielä kokeillut, että ymmärtääkö se kuvista. Se olisi aivan ihanaa, että olisi valokuva post-it-lapuista tai jostain, ja sitten sen kuvana tuuttaa sinne ChatGPT:hen, mutta sitä mä en ole ainakaan vielä löytänyt, että se oikeasti tekisi sitä. Jos sulla on PDF-nä, ja PDF-nä on tekstiä, niin sitten sä voit sen PDF:n pistää sinne, jos sulla on se ostettu versio. Ilmainen versio ei sitä tee, mutta sillä tekstinähän sekin on, vaikka se on PDF-nä.
Mutta joo, vielä ei ainakaan se, varmaankin tulee jossain vaiheessa. Ehkä se voi tietysti olla riskialtis, kun ihmisellä on erilainen käsiala, kuinka se oikeasti tulkitsee niitä sitten. Onhan niitä sovelluksia, mitkä pyrkii kääntämään post-it-lappuja tekstimuotoon, mutta mä oon nähnyt jotenkin suuremmaksi vaivaksi sen käytön, koska aika paljon pitää korjailla sitä. Kuuluuko Johanna mun? No nyt kuuluu. Mä menen perjantaina vetää työpajaa, johon mä pyysin tekoälyltä, kerroin vähän ketä ne osallistujat on ja sitten kysyin, että minkälaisia näkökulmia sinä nyt odotat, kun sinä olet tämä osallistuja, niin mitä näkökulmia sä odotat, että mä otan huomioon? Kysyin jotakin tuli sellaista, mitä itse en ollut ajatellut, mutta kyllä piti sitäkin pikkasen sitten vielä niin kuin opettaa siitä, että mihin kontekstiin se liittyy, mutta se oli ihan ok. Joo. Ja sitten jos Pepen kanssa juteltiin, niin eihän se puhetta ymmärrä vai ChatGPT, eikö se kirjoittamalla näin ainakin mun mielestä tämä ilmainen versio? Ilmainen versio vain tekstiä. Siellä on niitä plugineja niin valtavasti, mä en ole vielä ehtinyt katsoa, että olisiko siellä joku plugin, mikä kytkee sen äänen, voi olla, vielä en tiedä tietääkö joku muu, mutta ainakin tiedän, että siellä Futurisella ne kyllä käytti sitä puheen, että he puhuivat ja se tekoäly kuunteli, että kyllä semmoinen on olemassa, mutta en tiedä kuinka se tällainen niin kuin yleisessä käytössä on, mutta se kiinnostaa kyllä itseäkin selvittää. Miro-kanvakset voisi ehkä toimiakin, sanoi Tomi. Ja sitten Marjo kommentoi, että kun ChatGPT:tä opettaa, esim. SEO-optimointi, muistaako se oppimansa jatkossa vai pitääkö kerrata opettaa uudelleen? Siellä ChatGPT:ssä saa niitä chatteja aina, että mä oon tehnyt niin, että yhtä asiaa mä käsittelen yhdessä chatissa ja sitten mä aloitan uuden chatin, kun mä vaihdan aihetta, niin se kyllä muistaa sen kyseisen chatin koko ketjun, mutta sitten jos sä vaihdat sitä niin kuin eri chattia, sä luot kokonaan uuden, niin mä veikkaan, että silloin se ei muista. Eli sitten sun kannattaa jatkaa siihen samaan chattiketjuun sitä sun tekstiä, jotta se muistaa ne. Mutta nyt aika kuluu hurjaa vauhtia, ja haluaisin vielä, että testataan pikkasen sitä. En tiedä, ootteko ehtineet kirjautua, kun tännehän täytyy kirjautua, jos tätä haluaa käyttää, niin että jos nyt on semmoinen mahdollisuus, jos haluatte itse kokeilla, mä voin myös tässä jakaa omaa ruutuani, että mä näytän, miltä se näyttää, jos ette ole vielä kokeilleet. Mutta jos haluatte, niin nyt on semmoinen muutama minuutti aikaa, että jos teillä on oma ChatGPT siinä auki, niin te voitte ihan hyvin testata, jos haluatte vaikka tämmöistä, että heitä minulle vaikka jotain energisointimenetelmiä tai luo mulle päivän tai 2 tunnin joku työpajapohja ja kysy multa ne 20 kysymystä, niin voitte itsekin sitä kokeilla tässä, mutta toivottavasti se ei häiritse teidän omaa kokeilua, koska mä samalla tässä nyt esittelen. Tältähän se sitten näyttää. Tästä voi valita, jos haluaisi tätä 3.5 käyttää, mutta mulla on nyt tämä 4 tässä. Ja täältä sitten tosissaan saa näitä plugineja valittua, mitä äsken oli pieni video, mitä mä sanoin, että 119 välilehteä on näitä plugineja. Ja tänne siis sitten voi ihan vaan raahata sitten sen oman PDF:n vaikka ja pyytää sitten sitä tekemään, mitä sitten haluaakaan. Ja täällä sitten näkyy erilaisia näitä chatteja, mitä mä puhuin, että jos mä vaikka olen kysynyt ChatGPT:tä fasilitoinnissa, mutta sitten mä puhun vaikka HR-johtajien yleisimmistä haasteista, niin nämä chatit eivät minun mielestä ainakaan keskustele keskenään, eli mitä mä oon täällä puhunut, niin se ei tiedä, mitä mä sitten, että täällä pitää puhua ne samat asiat uudestaan. Siksi mulla on välillä tämmöinen sekalaista kanava täällä, missä on paljon mun omaa niin kuin sparrausta ja muuta, niin se sitten tietää tosi paljon sitä tekstiä. Mutta sitten mulla on paljon niin kuin omia chatteja, sitä tarkoitin näillä omilla chateilla, mitä täällä on näitä uusia chatteja. Mutta ihan tässä siis näinhän se toimii, jos ette ole, täällä on muutamia, jotka ei ole välttämättä käyttänyt ollenkaan, niin tähän sitten siis annetaan se prompt, eli se käsky. Ja jos haluatte nyt testailla itseksenne, niin testailkaa ihmeessä, mutta näytän tässä, että miten mä itse sitä monesti käytän, että minulle on tulossa 3 tunnin ideointityöpaja, jossa halutaan ideoida uusia palveluja. Toimi minulle ammattifasilitaattorina ja kysy minulta 30 kysymystä, jotka sinun pitää tietää, jotta voit luoda minulle
3 tunnin työpaja suunnitelman ideointi. Siis ihan tämmöisellä mä oon yleensä aloittanut. Aikaisemmin mä tein just niin, että mä kysyin jotain, sitten se antaa mulle vastauksen, mä taas pyydän muokkaamaan ja taas se palauttaa mulle. Niin mä oon yleensä tehnyt jotain tämän tyyppistä. Sitten se rupeaa kirjoittaa. Se on aina kauhean kohtelias, tietenkin. Ja sitten jos sä haluat kirjoittaa tämän ruotsiksi tai vaikka kiinaksi tai englanniksi tai millä tahansa, se tosissaan puhuu satoja kieliä ja mun mielestä suomeksi ainakin oikein sujuvasti kirjoittelee näitä nyt sitten. No nyt se sitten rupeaa mulle tuuttaa näitä kysymyksiä, mitä se haluaa, jotta se ymmärtää ne mun tarpeet paremmin, jotta hän voi tehdä mulle vaikka tämmöisiä, jos tuntuu, että jos ette ole vaikka koskaan vetänyt ideointityöpajaa ja se jännittää, niin voitte tätä sitten hyödyntää. Et sitten kun vastaatte sinnikkäästi nyt näihin 30 kysymykseen, mitkä se tuolta ruksuttaa menemään, niin se tekee ja auttaa teitä tosi paljon. Ja sitten tietysti, jos te haluatte tuonne alkuohjeeseen vaikka laittaa, että haluaisin vaikka luovia menetelmiä käyttää, tai missä on vaikka legoja, tai missä on muovailuvahoja, tai missä ollaan metsässä, tai mitä, jos haluatte jotain tämmöistä niin kuin tarkempaa speksiä, että olettekin jossain yleisurheilukentällä tai muuta, niin te voitte antaa siinä alkuun jo, että tämä paikka on vähän tämmöinen erikoisempi, että ei ole välttämättä pelkkä tämmöinen neuvotteluhuone. Niin totta kai mitä enemmän voitte tuossa alussa jo antaa, niin voitte antaa niitä speksejä, mutta yleensä nämä on aika hyviä. Ja itse asiassa tämä on mua auttanut ainakin monesti myös siinä valmistautumisessa, että niin joo, että en mä ole edes miettinyt, että no mitähän tämä tarkoittaa. Sitten voi, jos teillä on asiakas, kenelle olette menossa vetää työpajaa, niin te voitte halutessanne sitten tarkentaa vielä, että jos täältä nousee sellaisia kysymyksiä, mitä te ette ehkä huomannut kysyä teidän asiakkaalta. Täältä nyt sitten tulee. No päätavoite tietysti pitää aina tietää, onko aiempaa kokemusta ideointityöpajasta, missä se pidetään, onko jotain tiettyjä työkaluja, pitäisikö ottaa jotain sidosryhmiä huomioon, haluatteko ottaa ryhmätyöskentelyä vai yksilötyöskentelyä vai molempia, haluatko ottaa taukoja, haluan, onko siellä esityksiä, onko toiveita visuaalisesta ilmeestä, kysyy sen takia, koska tässä on näitä plugineja sitten näihin niin näihin vaikka Canvaan tai muihin, että sit voi pyytää, että se tekee sulle vaikka työpajapohjat visuaalisesti tuonne Canvaan, jos et halua itse vaikka tehdä niitä dioja tai ohjeistusdioja. Niin täältä nyt tulee sitten näitä kysymyksiä. Jos tuntuu, että no ei nämä oikeastaan ole kauhean hyviä, että sä voit sanoa, että kysy multa lisää kysymyksiä, jossa sä huomioit sitä ja tätä ja tota. Sitten kun näihin sinnikkäästi vastaat ainakin niihin, mitkä sun mielestä tuntuu tärkeille, niin se auttaa sua tekemään sitten sitä, mitä sä oot pyytänyt, eli tässä tapauksessa 3 tunnin ideointityöpaja. Tältä se näyttää. Ja oikeastaan se näyttää ihan samanlaiselle kyllä tuossa ilmaisessakin versiossa, ei ole siinä mitään, että se ihan samanlaista, niin kuin visuaalisuus on ihan samanlainen, mutta ilmaisessa se tietojen yhdistely ehkä on ja se vastausten monipuolisuus on pikkasen niin kuin ohuempaa, mutta aivan riittävän hyvä kyllä, että uskon, että jos ei ole tällainen niin innostunut tästä kuin ehkä minä olen, niin ei välttämättä tarvitse ainakaan alkuun heti lähteä maksaa sitä 20 kuussa. Nyt toivoisinkin, että tähän loppuun, meillä on 3 minuuttia aikaa, niin kirjoittakaa tuonne chattiin, että aiotko lähteä kokeilemaan, tutustumaan vielä tarkemmin, ja jos aiot, niin mitä ajattelit siltä lähteä kysymään? Eli reflektiota vähän, että mitä ajattelitte lähteä, tai tuliko semmoinen, että no en mä oikeastaan ole kiinnostunut, että tämä tilaisuus riitti siihen, että en ole kiinnostunut kokeilemaan, sekin on täysin ok vastaus, silläkin saa kommentoida. Mutta jos tuli semmoinen olo, että ajattelin kyllä lähteä kokeilemaan, niin mikä olisi semmoinen ensimmäinen kokeilu, mitä sä haluaisit lähteä testaamaan? No niin.
jota onkin keskustelua huomannut, eettisiä periaatteita on hyvä selventää. Se ei ole varmaan vielä ihan tapana, että kirjoitetaanko vaikka blogiin, että tämä on muuten tekoäly kirjoittanut. Olisi mun mielestä ihan kiva. Kyllä, että semmoista tehtäisiin. Osallistujana, sparrailukäyttöön, maksullinen versio kiinnostaa, yhdistäminen Canvaan kiinnostaa. Kokeillaan sitä 30 kysymystä menetelmänä. Hyvä vinkki. Kysyn ideoita uuteen työpajaan huomenna. ChatGPT:n osallistamisesta, että olisi osallistujana. Työpajasuunnitelmaa tai blogikirjoituksen optimointia. Kiitos, tuli uusia ideoita. Okei. Mulla on tässä aikaa. Mä sammuttelen tämän nauhoituksen tästä. Kiitos kaikille osallistumista. Jos teille tulee jotain kysyttävää, niin mä voin ihan hyvin hetkeksi jäädä tähän höpöttelemään teidän kanssa. Ja mieluusti verkostoidun myös tuolla LinkedInissä. Löytyy mun nimellä Johanna Riippi, niin heittäkää vaan viestiä, mäkin laitan teille, niin olisi mukava jatkaa keskusteluja tästäkin aiheesta. Mutta nyt toivottavasti maltatte tehdä muutakin tänä iltana kuin pelkästään kokeilla ChatGPT:tä, mutta itse ainakin huomaat aika äkkiä. Se kuluu kuin siivillä, kun lähtee sen kanssa sparrailemaan. Mutta nyt kiitoksia kaikille. Mahtavaa, että tulitte viettämään tiistai-iltaa yhdessä. Jos teillä on jotain kysyttävää, niin mä jään tänne kyllä hetkeksi.